No niin, terve taas tää uusi vlogipäivitys ja tällä kertaa vähän ankemmissa merkeissä. Mulla kävi ihan toisiksi viimeisissä sparreissa ennen Lappeenrannan kisoja, reiden loitonta ja lihaksen kiinnityskohta tuohon lonkkaan, niin repes. Onneksi ei ollut mikään niinku totaali repeämä, että tuli vain niinku reilu repeämä siihen lihaksen kiinnityskohtaan ja aika reipas veren purkauma sinne sisälle ainakin ne kinkerit nyt jäi välistä, mutta onneksi ei ole tekemään mitään leikkausta ja riihäppi pitäisi olla kohtuullinen, niin kuin ihan siedettävä, että kivun rajoissa 2-3 viikon päästä pääsee jo jotain morfiinipäissään sinne jumppaamaan, ehkä voisi sanoa onni onnettomuudessa, mutta niin kuin vähän vähemmällä selvisi tällä kertaa, ettei mitään niin lopullista käynyt. Mutta tosiaan niin kuin tuli tällaisia, mitä taisi ekas tai jossain vlogipäivityksessä puhuakin, että et niinku pitää niinku todellakin ja niinku onkin nauttinut joka hetkestä, koska tää niinku mun parasta ennen päivämäärä on mennyt jo ajat sitten, niin että tässä kun on iltaruskon jatkoajalla, tää saattaa loppua ihan koska vaan, että käy jotain niinku oikeasti sellaista, että tulee tyyliin joku puolen vuoden kuntoutus tai joku iso leikkaus, pitää nauttia joka hetkestä mutta sitten taas toisaalta kun asennoitu koko tähän niinku projektiin ja prosessiin sille, että on todennäköisempää, että jotain käy, kuin että mä pystyn terveenä tässä riehumaan samalla lailla kuin parikymppisenä, niin silleen osa pistää asiat mittasuhteeseen, ettei me nyt itse ole tässä niin kuin köyttä rasvaamassa. Mutta sitten taas aika hirvettävä vitutus niin kuin muiden ihmisten puolesta, että esimerkiksi Paanasen Jukka, varmaan aika minimaalisilla yöunilla siellä tainnut kortti käydä aika hurja myllerrys, vaikea edes kuvitella, miten kova on niinku tapahtumajärjestäjä ja sit sille, että niinku vielä niinku, no en tiedä säälistä, mut ottanut mut kortille ja sit käy näin, muiden puolesta on ehkä niinku suurempi harmitus mitä itsensä puolesta. Tietenkin vaikka Vänttisen Johani, kenenkaan tämä viimeinen sparri tehtiin, niin ajaa muutaman minuutin takia mun sparreihin, että sekin harmittaa. Ja sitten mä oon Aaloville omalla vaatimattomalla panoksellani vähän autellut, valmistautuu silloin iso ottelu tulossa, niin sen kanssa oli vielä sovittu se seuraavan päivän vikasparri, niin senkin joutui perumaan. Ja tietenkin koko valmennus ja harjoituskaveritiimi, että jotenkin tuntuu vähän sellainen, että on niinku pettänyt kaikki, ketkä on itseänsä jeesaillut, niin sellainen harmitus tässä päällä. Sellaisia vähän synkähköjä fiiliksiä tässä nyt tällä hetkellä, mutta nyt on silleen mielenkiintoista, että nyt satuttiin saamaan videoille tämä viimeistelytreeni, mistä rysähdys kävi, mun mielestä ainakin aika mielenkiintoista
niin kuin, ja niin kuin siinä voisi olla jotain informaatio muillekin, että tota noin, niin, nyt näyttää tämän ja tota noin, kertoo vähän niin kuin siitä omasta piikkauksesta. Et tosiaan mun niin kuin oli tota, mä teen sellaisen piikkausmallin, jos nyt joku on katsonut niitä mun tota noin, niin, äkkiradion esitelmiä, niin tota, ekaksi muutama totaali lepopäivä, että tämä tota noin, niin, fatikue lähtee laskuun ja sieltä väsymyksen alta paljastuu tämä fitness, niin tota, siinä huomaan selvästi, että alkaa tulla sellainen ärähäkkä tiikerisilmäinen olo, niin tota, mulla on muutama totaali lepopäivä sen niin kuin määrä perusjakson loppumisen jälkeen. Ja sitten mä otan muutaman sellaisen niin kuin, tota noin, niin, tähtäintä kohdistavan tota noin, niin, sparrin siihen. Ja sitten sen jälkeen taas lepo, ja mihin tulee sit, niin kuin painon pudotus yleensä. Tai se viimeinen niin kuin kilojen veto siihen. Ja tota, mulla oli ollut 2 lepopäivää alla. Ja, torstai, perjantai, lauantai oli tässä sparri ja niin kuin todella sellainen niin kuin ärhäkkä ja terävä ja niin kuin kevyt rento oli siinä, huolelliset lämmittelyt ja tota, noin siinä jo tuntui, että, jo, että tässä on nyt niin kuin, hyvä fiilis ja tota, noin, niin, selvästi tämä piikkautuminen on onnistumassa ja että niin kuin lupaa hyvää kisoja tota, noin, niin, ajatellen. Ja tota, nyt tästä, jos tässä nyt maan voice overina näkyy tää tota noin, niin, sparri, niin tässä on ollut 1-3 minuutin erä alla ja tota noin, niin, todella hyvä fiilis oli siinä, niin kun mä olin hyvässä kontrollissa omista tekemisistäni ja tota noin, niin, reaktiot oli hyvät. Hengitys niin kuin tuntui tosi rennolta, liikkuvalta. Ja tota, teen niin kuin, niitä omia niin kuin tekniikoita, mitä oli suunniteltukin ja tota noin, niin 2 ensimmäistä kaatoa menee niin kuin just hyvin. Ottelen koko ajan rennosti kontrolli omasta tekemisistään ja tämä viimeinenkin kaato tulee, tämä 3. kaato, niin tota, sekin tällainen niin kuin perustekniikka, niin kuin mitä mä tykkään paljon tehdä, että ei niin kuin mikään niin kuin tota noin, niin, raivolla revitty raivopainirykäsy, vaan ihan tällainen perusliike, mitä käytän ja tota noin, niin kuitenkin tässä mylläkässä sitten jo pamahti tosiaan toi loitontajan kiinnityskohta lonkasta. Ja oikeastaan sen tuntuu siihen heti, että joo, että keskeytettiinkin tässä pari sitten. Joo, hän joutui kotimatkalle 4 minuutin takia, että vähän hävettää, mutta tota noin, niin, joo, huomasin siinä heti, että taisin jopa kuulla sellaisen selvän rusahduksen ja tota noin, niin, tiesin, että joo, että no nyt kävi jotain ikävää, että pistettiin heti peli poikki. Mutta tosiaan tässä näkee, että voi niinku kaikki mennä niinku, et niinku kaikki mennä hyvin, tehdä kaiken mikä on niinku omassa hallinnassa, niin voi tehdä oikein ja silti käy jotain, että tota noin, niin, että kuitenkin on sellaista leikkiä, että jos niinku täysin pallon sisällä harjoittelee, niin sitten ei voi käydä kilpailuissa, että kuitenkin niin kuin, tällaista tämä elämä on, että nuorten miesten laji, et eipä siinä muuta.